Morjensta. Jos taustalta kuuluu kohinaa, niin se ei ole vesisadetta. On hyvinkin pilvinen keli tosi. Vaan se on tiskikone, joka kohisee taustalla. Kuuleeko mun äänestä, että mä oon vähän flunssane? Saattaa kuulla. Pikkas on tukossa. Eilen kesken päivän niin tuli semmonen. Tämä oikeastaan siinä oli ehkä jotakin kihelmöintiä jo toissa päivänä, mutta eilen aamulla oli ihan hyvä olo ja lähdin töihin. Kännykin tai taas piippu. Lähdin töihin, ei mitään ongelmaa. Mutta sitten kesken alkoi siinä tulla niin semmoinen tosi flunssainen olo, niin piti kesken päivän lähteä pois, ettei jää sinne sairastuttaa muita. Ensimmäistä kertaa nyt niin tämmöinen flunssa yli 1,5 vuoteen, mikä on todella harvinaista. Ainakin meikällä, kun on tuolla opetushommissa töissä, niin kyllä se sen kerran 2 vuodessa on tullut tulemaan jonkinlainen flunssa. Mutta en tiedä, olisinko nytkään ollut pois töistä. Jaha, puhelin on kerves soimaan. Palataan kohta asiaan. Takaisin tässä. Äiti sieltä soitteli, huolehti pikkupojastaan, että onko kuinka sairas. Niin, minkä mä jäin? Niin. 1,5 vuoteen ensimmäistä kertaa todellakin tämmönen flunssa. Vaikka tosiaan koulumaailmassa, niin se tuppaa tulemaan kerran 2 vuodessa. Ja en tosiaan olisi tännäkään varmaan jäänyt. Tai no olisin ehkä tännä jäänyt pois töistä normaalitilanteessakin. Olisi sen verran. Tuntuu niin pahalta. Mutta kun on tää kyseinen aika, mikä nyt on menossa, niin. Niin. Sinne ei niinku sairaana silleen passaa. Ainakaan näin sairaana passaa mennä. Onko käynyt testissä? En ole käynyt. Ohjeistus on, että 2 piikkiä saaneet. Ei tarvitse välttämättä mennä testiin, jos on lievät oireet. No mitkä sitten on lievät oireet? Siis mullahan on 2 piikkiä. Niin mitkä sitten on lievät oireet? Niin se voi olla vähän suhteellista. Ehkä mulla nyt ei enää niin lievät nämä oireet ole ollut tänään, mutta ei tässä nyt kuolemassakaan ollut. Katella. Viikonlopu. En ole käynyt tänään yhtään missä. Postilaatikolla kävin kauimmana tuossa. Tontin kulmalla, että en ole muuten käynyt missään, enkä tietysti käykään tällä, kun on sairaan. Niin. Jos tämä nyt ei tästä äkkiä mene ohi, saattaa mennä. Äkkiäkin. Se nyt niin paha on, mutta jos ei mene, niin täytyy ehkä soitella sitten siskolle tai veljelle, että toisille jotakin evästä. Huomenna on ollut yhdet juhlatkin, mutta eipä sinne ole nyt asia. Ei varmasti huomiseen mennessä niin paljon. Niin hyvin parane. Ja vaikka paraneskin, niin ehkä olisi syytä olla jää pois. Turhan sinne on mennä hillumaan, kun on ollut flunssassa justiinsa. Väen paljon. Mutta mä lupasin tuossa joku päivä, että mä teen koululta joka päivä tällä viikolla videon ruokailusta, että mitä ruokaa siellä on, minkälainen on mun ateria koulupäivän aikana, työpäivän aikana. No nyt on perjantai, niin se tältä päivältä jäi tekemättä. Kun en ollut töissä, eilen mä vielä tein sen ruokailun mennessä, niin pystyi olemaan ihan hyvin töissä, mutta sen jälkeen se lähdin kotiin. Tältä päivältä se jäi tekemättä. Siellä olisi ollut broilerikiusausta muistaakseni, joka sekin on tosi hyvä. Syön aina paljon. Mutta kävästäpä nyt katsoa ne maanantaista torstaihin ruuat, mitä siellä on ollut. Niin näette, minkälaista kouluruokaa oli tällä viikolla meillä ja mitä tuli syöty. Sen myötä niin tajan tässä illan viettoon ruveta vähän lepäilee kahvin keitto, niin palaillaan. Moro! Täällä käy melkoinen kilkatus koulun ruokalassa. Ollaan tämmöis syömään. Täällä meillä on ruokana. Katsotaanpas, mitä on ruokana. Meillä on ruokana tänään lihakeittoa. Siellä on vähän kurkkua ja juustoa, juomia. Taitaa olla, olisiko pehmyttä leipää tuolla, sitten leivät on tuolla toisaalla, näkkäriä on varmasti. Näyttää hyvältä. Päivän lounas on tässä. Täällä oppilaat syö innoissaan. Toiset enempi, toiset vähempi. Kyllä tällä nälkä siirtyy. Nälän tunne siirtyy. Ei mulla ole nälkä koskaan, mutta nälän tunne on silloin tällä. On 5/5 tämä jo. Taas on tullut syömään, nyt on tiistai päivä.
Katsotaan, mitä meillä tänään ruoka. Meillä onkin täällä tänään lohipihviä. Perunaa ja salaattia ja leivät on taas tuolla erikseen. Juomat. Työvälineet. Tämmönen on ateria tänä päivänä. Täällä kova kalina ja pulina käytöllä. Meidänkin pöydässä. Kyllä täällä taas nälkä siirtyy. Tänään on keskiviikko. Tänään meillä on ruokana makaronilaatikko. Makaronilaatikko on mun lempiruokaa. Mikä sen mukavampaa, kun pääsee nauttimaan suosikkiruuasta. Täällä ollaan Kutosten kanssa yhteiskuntaan tunnilla ja mainoksista on puhetta. Mikä mainoksissa houkuttaa ostamaan? Ruoasta puheen ollen niin tein kotipakettitilauksen. Pyysin tuolta Ruokalan päiviltä, Päivi emännältä, kotipaketti, makaronilaatikko. Se laittaa ne kotipaketti. Sitä täytyy toki maksaa vähän, mutta ei mene hukkaan ruokaa sitten, jos sitä jää yli. No niin, mitäs tänään syödään? Tänään on puuropäivä. Jonkin näköistä soppaa siellä. Katsotaan. Juomapuolelta lähdetään sitten juustoa, omenaa, sitten on puuroa. Tytöt laittaa puuroa siellä kovassa lautaselle. Ja jonkinnäköistä soppaa. On tuhtiannus. Kovat on pulinat täällä ruokalassa. Siellä oli pehmyttä leipääkin tarjolla. Kyllä taas kelepaa.